ei pidä. Sikaa on kyllä ihmisen hyvä syödä. Samassa järjestyksessä kuin tosi ihmisille muutenkin, eli lapset taitaa tulla tässä sitten vasta jonossa viimeisenä. Kyllä voi, koska Jeesus on Jumala ja siihen me uskomme. No, tämähän on niin kuin kiinnostava kysymys. Mulla on siis paljon muistoja omista Tiernanpoika-esityksistä ja mä ajattelen, että ehkä se nyt on niin, että ilman mustia sukkahousuja tai maalattua naamaakin, niin sen voisi nykyään esittää, että mennään sillä tavalla. Mutta ei hyllytetä. Se tapahtui juuri niin. No, mä en ajattele, että se joulu jotenkin niin kuin olisi riskissä kaupallistua, vaan mä ajattelen ennemminkin, että joulu on aina riskissä jotenkin niin kuin tyhjentyä. Ja se, että jos sisällöstä puhutaan riittävästi, niin sitten mä ajattelen, että se muoto voi olla kovinkin moninainen, kaupallinen tai vähemmän kaupallinen, kunhan sisältö on myös kirkkaasti esillä. Onhan sekin olennaista, mutta ei se joulu siitä kiinni ole. Joskus on sellaisia jouluja, joissa ei ole läheisiä ollenkaan, tai sitten on sellaisia jouluja, joissa ei ole rauhallisia läheisiä ollenkaan, mutta kyllä se joulu tulee joka tapauksessa. Kyllä ne lapset sen joulun ymmärtää. Kato, kun jos lapsille sanoo, että nämä on synttärit ja sen takia kaikki saa lahjoja. Ja sitten sanotaan, että no mitkä sellaiset synttärit on, että kaikki saa lahjoja. No ne on Jeesuksen synttärit. Näin se niin kuin menee. Kyllä joulun sanoma kuuluu kaikille ja kristittyjen tehtävä se on kertoa kaikille kansoille. No nyt mä yllätän ja sanon, että ei se ole niin kuin missään nimessä ihanin, mutta on se ihana. Siinä on niin kuin oma fiiliksensä, vaikka se noin niin kuin on vähemmän taivaallinen ja enemmän maallinen, niin on siinä oma fiiliksensä. Mutta mun joululaulu lempiosasto on kuitenkin sieltä niin kuin perinteisemmästä päästä.